Tää on Tuulan vlog. Oikeastaan joskus on yleensä Janein tai Venelan tai Mintun tai Katarian tai Summerin vlogeja voi olla. Mut nyt on Tuulan. Mä teen uuden vuoden vlogia. Kertokaa tähän alas kommentteihin, mitä oikein tykkäsitte siitä uuden vuoden spessusta. Siis tänne alas, ei tänne ylös, vaan tonne alas. Siis älkää vaan miettikö täällä ylhäällä, vaan laittakaa tonne alas kommentteihin, jos ette tykännyt tai jotain. Ehkä ne äänet oli vähän kovat niistä raketeista. Mä hain vasta puolessa välissä kameran. Ja anteeksi siitä taustaäänistä. Niin kun meillä oli jotain vieraita. En kerro nimeltä. Okei. Sitten me oltiin silleen niin kun raketti karkas käsistä yksi sytyttäjällä. Niin ei ollut oikein silleen niin kun mitään mihin ne vieraat olisi oikein voinut turvautua, mut silti se oli ihan ok ja se oli vähän taustamelua. Ei saanut mitään taustamelutontakaan valitettavasti. Ja tässä oli Tuula Taikkulan vlogi.